Need world locks? Sign up to Grow Dice and use my affiliate code. Now enjoy your 10 free world locks. Yo, MF Doom, Mr. Fantastic, Mr. Fantastic. Villain. What up, nigga? Ain't nothing, what's the word? It's cracking, boy. Same old shit, kid. Man, Day, rap know? snitches, man. Shit is bugged out, man. What the fuck, man? Shit telling me. Niggas running their mouth, telling everything. Critical. Rap snitches, telling all their business. Sit in the court and be their own star witness. Do you see the perpetrator? Yeah, I'm right here. Fuck around, get the whole label sent up for years. Rap snitches, telling all their business. Sit in the court and be their own star witness. Do you see the perpetrator? Yeah, I'm right here. Fuck around, get the whole label sent up for years. Tight profile, low, like 8 and paid in full. Attract heavy cash, cause the game's centrifugal. Mr. Fantastic. Stressi ja heti aamusta vituttaa. Silti itteeni halun kiduttaa. Mut kainan sitten niitä kasvukipuja, kun tiedän, että on myöhemmin mulle kevyttä rautaa. Jolle pystyn alkuun lämmittelyssä nauraa. Anna kainaa, koska takamiset vahvistaa. Mä delaan ennen kuin annan niitä lannistaa. Ja mä oon omistautunut mun työlleeni. Vaan ettei niitä enää pitäis tehdä myöhemmin. Ennen oli siniset silmät, nyt mustannan luomet. Nyt se on cool, kunhan saa 100 000 vuodes. En koita flossaa, vaan ostaa sen oikein osakeen. Sit ostaa nokka koti poraa ikuiselle helle lomalle, yeah. Jos joudun kestää samoin velvollisuuksia, hyppää sillalta alas ja alois betonipuutsit. Onks elinvuodet pakko viettää kovalla työllä? Mieluummin netin pakko tietää oravan pyörää. Osaa vaan lyödä, siksi se puhuu enkä itke. Tai pelkää pahinta, vaan hullut pelkää itteensä. Pysytellyt piilos kulmilla, silti kaikki pomon tunnistaa. 155 kuningas. Mielentila pipon prode rattuna. Tykkää lupesta, jos ne naksuvat, on se 2000. Luvun alun lapsuutta, muisteleva OG, joka ei pode vanhuutta. Vaikkei mistään ole varmuutta. Kuhan rullaa ei hommattu tukahtumaan. Labran tulla vaan, jos otat kulkuluvan mukaan. Uutta kuuma, vanhalla reseptin vanhemmat alkavat kasvamaan lapsi massaksavan heikeniks. Tää on väli tyhjä kun tukut mun kamat. Kun hamstraa plus karma syytä pitää puku puhtaana. Aina aihe juhla, jos se voi jo tuntee. Mut eroilo tukseen, ryppy vaihtu voitto putkeen. Älä soita numerot solosi. Älä koodaa offline everything. Liikkeet pysy niin low-key. Koputa, kututinen, ovesluo, sukunimi, joka huone pime. Mä studiossa valo tehdään liikkeet, varjois piilossa. Laita kaihtimet kiinni ja valon takas päällä. Mä iltapäivä G, mut naapuri ei nää. Se 200 vei, kun kotipizza toi. Mut silti kaiken tein, vakit kerrankin mä voin mä. Tili tsekatava viikoittain, aina. Vaikkei aina ihan kiinnostais, tai vaikka mieluummin vaan hiilostais, ais. Ja laskuja piilottais, kai. Pihahani päällä all day. Älä vea muita roolei. Mitä sulla on moodei? Miks sä nautis mun telegrammikoodei? Jäbä älä juo muiden takivoolei. Mä oon nenukissa hideouttis. Koska 5 päivän loma on vaan ihan vitun kova. Status täs mun shit, se ei oo jokki. En noki ylä femmoja leivon dopii. Mä rappa mielelläni nurkakokko pitki käärii. Mun homit vierelläni rullamassa pitki lääni. Ilman määrän päätä suunnittelematta plääniin. Mulla on kaikki hyvin, voisiks sä pitää sun pään kiinni? Jos kaikki olis mahdollista, niin voisi aika kelata. Elämä on peli, mitä sun on pakko pelata. Mun pitäis olla hiljaa, palata äkki takasuudein. Nykyräppi, viino, ämmi, raha sekä huumeit. Ei mitään tunteet, mun vihaajii kohta ilman niitä. En mä pääsis finaalin koskaan, mut mä haluun duuna musa enkä ikinä muut. Musta lopulta kuullaan, vaik se tiliä tuu. Mä poradella taas jo aina mikissä smooth. Dalla vapana vaan ja samalla piiritä muut. Meillä on kaikki hyvin, kuninkaat omistaa kruunun. Ja kaikki mitä tarvitaan, ei meiltä mitään puutu. Kaihtimet kiinni. Älä soita numerot solosi. Älä koodaa offline everything. Liikkeet pysy niin low-key. Koputa, kututinen, ovesluo, sukunimi, joka huone pime. Mä studiossa valo tehdään liikkeet, varjois piilossa talo.
more. Represent to the fullest. Yeah. Bebet on meille vasta alkuun. Ensin me otetaan lavat haltuun. Sen jälkeen laitetaan rahat taskuun. Mut sekin on meille vaan palkkakuun. Rata jatkuu, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, jo mikit päälle ja vitut levy myynnistä. Koko levy nolla budjetil duunataan. Toisaalta jos aika ois rahaa on kulutettu useammin 1000 Rubenin luuppaa läpi ja välittää äijä, jollei lähe käsistä lähinnä räpistä päissä. Sä räppäät huomisesta kusses keina lisää tuottoa maasalo paareja, mutta ei meinaa mitään juottola. Ai pullo märkää, mulla on nälkä, mun maha sattuu, joten mä syön nää räppärit on mulle palakakuu. Tää vasta alkuun, rata jatkuu, se on lavat haltuun ja rahat taskuun. Kunhan vaan saatas muutama hassu 100 lappu. Tasaisen verran et on varaa pakata salkku. Silloin kun loppupalla nukkuu vanha pata lappu. Varaa varata matkapalvit alle lataa akkuun. Se riittää, ei nouse kusin massa hattuun. Tai meidän plääni kaadu maahan laskuun. Beivetää meille vasta alku tarinaa. Muista kun funkia jamita Vellamo. Taitavat Vella 3 sankaria. Tylitti Mantia sekä Hazardi. Mikrofoni palasiks olla alan yhti parhempi varmasti. Ja niinku muutkin I wanna make money. Mut en anna rahaa muovata mun perintät ei tani. Pysy lujana, en materiaalia kumara. Eikä hittilistoilla soiva roina sama mut kanssa. Ja kaikki pilkkaavat vihaajat vihakko. Musten kun fiasko niin kauan kun skrivata kiva on räppiä. Pidän sitä elämän tapana se naurata ja ajatuksi herättää samalla joten tsekka. Aletaan lämpenemään ajalla rullailla rauhassa. Mennä eteenpäin vapaalla. Paskat maineesta turhasta tai levymyynti kassa. Koska bebet on meille vasta alkuun. Ensin me otetaan lavat haltuun. Sen jälkeen laitetaan rahat taskuun. Sekin on meille vaan palkkakuun. Rata jatkuu, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, mikit päälle ja vitut levy myynnistä. Silloin kerran hommat Vellamossa alkoi Roopen luona. Kiitolomalla siitä on jo tasan 3 vuotta siihen lähtiessä. Kun päätin, että biisejä jäänitellään, tiesin jonkun joskus kysykää mun nimen määritelmää. Nyt jo vahvana pelissä alkuperäistä harvattaa perillä. Antakaa selitä biisi punkit nettiin. Ennen kuin se tuli nettiin, nimi piti jossain 30 sekunnissa keksi. Stylisessarit pystyy vai pakkasessakin pani. Pelki tee tätä pelkästä rakkaudesta, niin laji piti vältellä poliiseja. Ei jätetä todisteita, ennen räppejä oli eka kädessä kromileka ollut aina hopparin tavoilla 6V. Mä pyörin päällä olkkarin matolla. Ja nyt me näytetään miten tää tehdään. Meitä ei pysäytetä mitenkään enää. Beivetää meille vasta alkuun. Ensin me otetaan lavat haltuun. Sen jälkeen laitetaan rahat taskuun. Mut sekin on meille vaan palkkakuun. Rata jatkuu, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, miten me tehdään tää? Pelaa tyylillä, jo mikit päälle ja vitut levy myynnistä. Miten me tehdään tää? Yo how we do it so. Miten me tehdään tää? Yo how we do it so. Miten me tehdään tää? Kukaan ei kestä paremmin. Nobody does it better. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to lace these lyrical douches in your bushes who rock grooves and make moves with all the mommies. The back of the club sipping Moet is where you find me. The back of the club macking holes, my crew's behind me. Mad question asking, blunt passing, music blasting. But I just can't quit because one of these honeys Biggie got to creep with, sleep with, keep the ep a secret. Why not? Why blow up my spot? 'Cause we
both got hot, now check it. I got more Mac than Craig and in the bed. Believe me, sweetie, I got enough to feed the needy. No need to be greedy. I got mad friends with Benzes, see notes by the layers. True fucking players. Jump in the Rover and come over. Tell your friends jump in the GS3. I got the chronic by the tree. I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club. Your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance. Doing 80 on the freeway. Catch me if you can. Forgive me, I'm a rider. Still I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man, Mr. International. Player with the passport, just like a Latin switch. Get you anything you ask for, either him or me. The champagne, Hennessy, favorite of my homies when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed. What my foes need, make some OGs funk you don't need. Straight up, honey, really, I'm asking. Most of these niggas think they be macking, but they be acting. Who they attracting with that line? What's your name? What's your sign? Soon as you buy that wine, I just creep up from behind and ask you what your interests are. Who you be with? Things to make you smile. What numbers to dial? You gon' be here for a while. I'm gon' call my crew. You gon' call your crew. We can rendezvous at the bar around 2. Plans to leave. Throw the keys to little C's. Pull the truck up front and roll up the next blunt so we can steam on the way to the telly. Go fill my belly. A T-bone steak, cheese, eggs, and Welch's grape. Conversate for a few, cause in a few we gon' do what we came to do. Ain't that right, boo? Forget the telly, we just go to the crib and watch a movie in the jacuzzi, smoke L's while you do. Baby, is it cool to touch? Tell a man that you can trust, not just a fool in lust. Coming to get you on the bus is so ironic. Exotic on the verge of erotic. I'm hitting switches on misses like I've been fixed with hydraulics. My up and down like a roller coaster. Can I come inside you? I ain't stopping till the show is over. Cause I'm a rider, in and out just like a robbery. I'll probably be a freak and let you get on top of me. Cause the rockin' these nights full of Alizé. A living legend, you ain't heard about them players living Cali days. Dolores Tucker, you were fake to me. Instead of trying to help a brother, wanna take his G's. Mistaking me for Bill Clinton, Mr. Bob Dole. You're too old to understand the way the game's so. You're lame, so I gotta hit you with the hot tracks. Once I'm released, I'm making millions trying to top that. In mansion and Benzes, giving ends to my friends and it feels stupendous. Tremendous cream, fuck $1 and a dream. Still tote gat strapped with infrared beams. Chopping O's, smoking line optimals, money holes and clothes, all a nigga knows. A foolish pleasure, whatever. I had to find the buried treasure, so grams I had to measure. However, living better now, Coochie sweater now. Drop top BMs, I'm the man, girlfriend.
rules, everything around me. Dream, get the money. Dollar bingo. Lavan takana näin aren käärimässä sätkää. Uniikki tulikin pihan CL-sällä. Romi Panteen, kysy massa haluuks elämässä pärjää, tehän tää käspä. Tai niinku Armo mulle tartu mobivarteen. Raha olis tarpeen, ja alla mun vieres sööki sun vieres raapis se darrapartaa tosi karheen. Suuntasin katsen takas miehen, jolla raha lienee pankissa. Mut tulosantinsa on mikrofonis karseen. Junttien lista, poppiräppi, toinen haara. Mestarit lainaa mestareille porukoitten kara. Räppi Suomen parasta, mut ei saada siitä myytyä. Vietetään vuodet lamassa, tähänkö pitää tyytyä? Ne Romi Vanteet alkoi jatkaa puhumista. Ne kuiski mulle maassa sano paskakulttuurista. Oot nuori ja komea, sun raidat on kovito. Jäävä auto sisät taas, no se aika on ohi, se on 30. Liian vanha sylkemään enää. Mieti mitä kaikkea voitais maassa yhdessä tehdä. Toi jäävä sun vieressä ei näytä sulle hyvä esimerkki. 7 vuotta pelis ilman yhtään pelimerkkiä. Kieltämättä se samassa vihaseks. Mietin monesti pyry joutunut todistamaan tän saman tilanteen. Minkä takia me ei hydy tehdä tällä. Vaikka ylitetään noitten urpojen kyvyt heittämällä. Pelihenkeinä kerää huolella pelimerkkejä. Kuolleita presidenttejä eikä senttejä. Heitä kertsejä eikä persejä. Kuolleita presidenttejä eikä senttejä. Kun pitäis saada pika leipä pöytää eikä visaa meikä höylää. Ja totta kai mieluummin oisin rikas enkä köyhä. Niin miksi enää yrittää tehdä räpistä lyyristä? Kun klubi hitti paska lisäi säkkiä myyjiä. Katso nyt äijää heti kartalla. Levydiili alla takaa hitti biisi varmana. Maksamalla radioajasta jo alkaa koko Suomi rakastaa. 100 samanlaisesta hittibiisistä nuotit varastaa. Onks se wow vai hei? Ihan sama kuhan saha uusi ryppäys biisi jolla nuori rahastaa. Nimi paperi ja musan sielupuoli samalla. Mut kuka muka haluu keikkalava juomispalkalla? Elämän tyylin ymmärrän varsin kuormittavana. Ymmärrän ne lopulta niillä on lapsi ruokittavana. Mutta massalla on eri periaate. Ei yhden niitin ihmettä haluu pidemmän elinkaaren. Timantit on ikuisia niin se laulaa. Mut mitä ilo niistä on enää silloin kun joutuu hautaa. Korut kaula sahneita aateita päässä. Ei jalo kivi tipu teille vaan vaatteita päätään peli. Mut ei siinä midiksi, koska shit is real. Kusi on varaa lähtee ostamaan meitsillä. Kosketushäiriöt voit korjata teipillä, jos massa edes soitat kans stereoissa vaan. Loistavaa mut kulmakunnan jävät, jotka samaistuvat tähän jossain KPC. Musa pumppaat sun luureissa, viskaa mulle vittoset kun rullaa sun huudeilla. Come on. Tee mitä teet, mee mihin meet. Mulla aina päässä mun kuuloo jeet. Joten jos sä puhut mulle joudut toistella. Ei sori voiks venaa et ota nää pois sekka. Tee mitä teet, mee mihin meet. Mulla aina päässä mun kuuloo jeet. Ja se on ihan sama mitä mä teen ikinä. Ilman mun kuulokkeita en lähde mihinkään. Tee mitä teet, mee mihin meet. Mulla on aina päässä mun kuuloo jeet. Se on Vellamo, se on Vellamo. Jos se on Vellamo, se on Vellamo. Tee sun juttus, man. Paskat muist, tee sun juttus niinku pitää. Chosen one! Lähtee käsistä välillä, siksi mulla kuuluu mun tavoitteisiin. Ette käsittäis väärinpäin, et mitä tarkoittaa sanonta, kato peiliin. Lähiaikoinen on ollut oma itteni ja sitä ongelmia piisaa. Käyttäytynyt sekä tyhmästi että epäkypsästi leikkinyt todellista diivaa. En vieläkään mikä hieno helma, mutta muuttunut itse tietoisemmaksi. Play ja tahtoo pelaa palloja, pakko vaan akkoja viekotella. Kyllä sä tiedät, vaikka en välttämättä tietoisia räppäyksistäni olekaan. Niin ne kääntää päätä, koska massa näyttää niistä niin komeltaa. Tää rata leijona, mamma teikona, niillä menee pää heti pyörälles. Jos sä oisit mun asemassa, älä väitä et sä tekis myös tälleen. Pihalla lihaksi pumppaa, finaalis finanssit, mutta Stiflanin puhtaa. Taitopäät kaivelee sitaatit muuta kuin dissasi pinnallisuutta, mutta sori mäkin on vaan ihminen ja pään sisällä suuri sota. Koska tien toki läpi kota simmite, tää on kaikki illuusiota. Mä leikin mukana vaan kuulin jota.
kunnes kupla alkaa boksaa tama. Ja silloin joku päivä jollain tapaa. Mäkin voin vielä olla vapaa. En tarvii mainetta tai taputuksia. Ei haittaa vaikken saiskaan paluupussiin. Mut kun ne tuo mun arkkuun kukkii ja mun ruumis pantuu multiin, mä en tunne mitään kattumuksia. Pureskelen pähkinä kuorta, et miten sitä cashia luoda. Ei kuka musta tääl pidä huolta, kun pitää saa datsiä ruokaa. Ja viime kuulta rästissä vuokra. Jätkiä tuolla koulun pijat mulle sano, oot oikein MC, ehkä niistä varmaan ainoa. Ei sun pidä tehdä mitään massaraitoja, musta aina että pidä paskaa aitona. Ja ne rukoilee Josenin puolesta, please älä anna massa lipeessä luontees. Kotikortteli Skywalkeria, ne pelkävät että mä liityn pimeeseen puoleen. Ei syytä huoleen, vaikea saada tää järräpää. Järkähtää kääntämään määräpää, tää pysyy aina kunnes on väsynyt faija. Talon varten massia, päätynyt laina. Siihen on aika, nyt on mieli musta. Vieläkin strugglaa ja se nostaa korkealle stressiä. Joka päivä mietin jos edes selvitään paremmista ajoista, mä oottelen merkkiä. Eikä koulukaan houkuta työkäri duunit on paskaa litsaa. Mä tunnen paineen, mut paineiden alla on parhaimmillaan. Päätin et tekis musaa, pääsis se pelin mukaan. Nyt tuntuu se hullulle, et on junnujen esikuva. Jos mä oon keltä nää ottaa elämäohjeita. Kerro ei saa pelätä, olkaa enemmän rohkeita. Sun ja unelmas välissä on vaan sinä itse. Jengi tahtoo lätistä, joo ja mitä sitten? Itse luottamuksen puute, kuten leviävä myrkky. Kun ne luulee, ettei voi ne sano sulle, ettet säkään pysty. Näin kiertää vahinko, vie monta mieltä ahdinko. Sus tulee pessimisti, jos pelkäät sietää tappio. Jos asennetta jotenkin muutas kokeellisuutta. Usko unelmas, niin siitä tulee todellisuutta, mä lupaan. En tarvii mainetta tai taputuksia. Ei haittaa vaikken saiskaan paluupussiin. Mut kun ne tuo mun arkkuun kukkii ja mun ruumis pantuu multiin, mä en tunne mitään kattumuksia. Oh yeah! Hyvät naiset ja herrat, jos teillä on samanlainen fiilis kuin mulla on tällä hetkellä, haluatte käydä teidän nupit kaakkoon, avaa teidän auton ikkunat, viet teidän käet pihalle ulkona, just ride to the shit, go crazy, cause we in the house, meillä on live koskaan, me ollaan täällä, Joppe, Lykkä, Juve, Sara, me tehtiin se, meitä mä oon fucking building, go crazy. Lykkä, missä oot mä? Missä oot mä? Ville sanoi, että mä voin sanoa tänne jotain. Ville, onks se ainut mitä sä oot sanoa? Mä sanon mulle, sä oot sanonut, että löytyy kaikki, mitä sun pitää sanoa, mitä mun ois pitänyt sanoa. Word man, ei mitään lisättävää. Meillä voi kuule koskaan. We out of here. Chosen one.